Hei, tervetuloa digitalisaation hyödyntäminen vapaassa sivistystyössä hankkeen väliraporttia seuraamaan. Hanke on opetus- ja kulttuuriministeriön rahoittama ja rahoitus on myönnetty vapaa sivistystyö ry:lle. Hankkeen toteuttajaksi valittiin TIEKE, tietoyhteiskunnan kehittämiskeskus ja TIEKEssä allekirjoittanut digiosaamisen vauhdittaja Merja Sjöblom. Tässä katsomme lyhyesti, mitä hankkeen ensimmäisen reilun vuoden aikana on tehty ja tavoiteltu. Hankkeella on kolme keskeistä tavoitetta. Toimintamallien uudistaminen digitalisaatiota hyödyntäen, digipedagogiikan kehittäminen yhteistyössä oppilaitosten kesken sekä opetussisältöjen uudistaminen digitalisaation tarpeita vastaavaksi. Näihin tavoitteisiin pyritään pilottien avulla, digitutor-toimintamallia kehittämällä sekä kahden edellisen kautta luontaisesti opetussisältöjä uudistamalla. Hankkeen aikana toteutetaan 12 pilottia, joista väliraportointiin mennessä kolme oli jo päättynyt ja niiden loppuraportit oli julkaistu. Ja loput jatkuvat edelleen osa aina tuonne syksylle 2020 saakka. Pilotteja toteutetaan kaikissa vapaan sivistystyön oppilaitostyypeissä. Päävastuullisia vetäjiä ovat kansalaisopistot, kansanopisto ja opintokeskukset. Joukossa on myös yksi ruotsinkielinen pilotti, jota vetää Helsingfors Arbis. Pilotteja toteutetaan valtakunnallisesti ympäri maan, pienissä ja isoissa organisaatioissa, ja kaikki pilotit ovat verkostoissa toimivia, eli kattavat sitten vapaan sivistystyön oppilaitosten lisäksi muitakin yhteistyökumppaneita. Ja tavoitteena on, että piloteissa luotavat toimintamallit soveltavat helposti myös muihin vapaan sivistystyön oppilaitoksiin. Tässä näette kaikki 12 pilottia lyhyesti kuvattuna. Ja hankkeen verkkosivuilta jokainen pilotti löytyy myöskin pitemmälti kuvattuna niin, että sieltä näkyy tavoitteet ja toimenpiteet ja loppuraportin myötä myös tulokset. Jokaisen pilotin yhteyshenkilöt löytyvät verkkosivuilta myöskin, sillä tarkoitus on, että kaikkien kanssa voi verkostoitua matkan varrella ja ottaa käyttöön hyväksi havaittuja toimintamalleja omassa toiminnassaan. Digitutor-toimintaa kehitetään myös koko hankkeen ajan. Ja pääpaino digituutoroinnissa on etätuutoroinnissa, kun meillä vapaan sivistystyön oppilaitoksia löytyy ympäri maan ja oppilaitoksia on pieniä ja suuria, jolloin kaikissa ei se oma lähidigituutorointi riitä, niin sitten tarvitaan verkossa toimimisen keinoja digituutoroinnin avuksi. Toista sataa digituutoria on jo verkostossa mukana ja toki koko hankkeen ajan verkostoa kasvatetaan edelleen. Digituutoreille tarjotaan myöskin paljon erilaista koulutusta, joihin toki ovat tervetulleita osallistumaan myös pilottioppilaitokset ja muut vapaan sivistystyön toimijat. Digituutoreille tarjotaan myös tietenkin sitten näitä verkostotyökaluja toiminnan avuksi, ja niitä meillä on hankkeessa kaksi. Pedanetissa toimiva intranetti ja sitten uutena palveluna käyttöön otettu SKU, joka on yhteisöllinen mobiiliaplikaatio tiedon jakamiseen ja verkostoitumiseen. Hankkeen verkkosivut löytyvät Pedanetista vapaan sivistystyön sivujen alta ja verkkosivuille pääsee helposti lyhyt osoitteella bit.ly/vsdigi. Facebookissa viestimme pääsääntöisesti Vapaa sivistystyö ry:n sivujen kautta, jotka löytyvät sivistystyönimellä, ja Twitterissä viestimme hashtagillä VSDigi. Ja hankkeen koordinaattoriin voi aina olla yhteydessä kysyäkseen lisätietoja, ja samalla sitten tosiaan kannattaa noita verkossa löytyviä kanavia hyödyntää. Kiitos mielenkiinnosta!